Thank you.
Thank you.
Kamea Team Barcelona. Vestona kannalle tänne. Arvoisa yleisö, tervetuloa seuraavalle kävijälle. Tein 4. sarjan ykköstä aluesarjaa vastassa kävijän tarvo Vic Kaskonen. Ja esimerkiksi sponsoreille Arnomel Kokkolan autokorjaamolla MP Cargo. Vistin kokoonpanot EARU, Kuilin, Hacklund, Pacman, Kauppinen, Määttä, Lönkvist, Kuusniemi, Strengel, Metz, Böje, Wilson, Surris ja Haavista. Valmentajana on Markus Holmberg, Thomas Kuilin ja Anette Smetlan. Ja sitten käyvien tarmon kokoonpanot maalissa tänään Kuusni Tuominen,
Otto Kauppanen, Iisaki Hakamäki, Rantti Kuttunen, Antti Vanhala, Eeli Starpala, Viljan Törmänen, Mikkola, Eli Siirinen, Kortsa Hänninen, Jari Mäyläinen, Uutta Kärkälä, Kortti Jokarhuun, Eeli Nyssäinen, Hakamäki Viljantaa. Tämä on nyt tämä Tomi Laitinen, Tommi Nyssä, johtajohtaja Tatu Voila. Tuomari tänään Eero Korkinlampi, Kaivo Salo ja Janne Veijo. Aaron, on jo Brian Kauppinen, Bogan ja Neljotsen också. Mycket bra.
Säkra pass till killar nu, den får inte, passa det lätt.
riktigt lyfta. Varje gång vi lägger bollen, vi spelar hemåt. Det blir stora ytor mellan lagarna annars hela tiden. Bredda, bredda, bra. Ahti, Branko. När vi får kontrollen i siret, ni måste snabbare bredda. Ahti, sök inte in dit i mitten. Håll här linjen här så får du köra igenom sedan. Ryan, högre! Lyft igen! Med fan! Kan du bra gå ut? Jag påstår att det är flyttat snabbt där så får ni göra utan att mera lås upp sig där. Natarma! Tämä on sitä valuuta siitä.
Kansa loppaa kohti! Emu ylemmäs sinne! Sieltä Virnusten! Lyft, Glenn, lyft! Frankko Aaro Kauppi, Mehonan, Mehonan! Lyft! Älä puhasti! Nouse! Oikee puoli, vasen!
bilo koji bilo što ne znam, dobro ne znam. Što ti brez pljuje? Moli dobro. Imel mi? Jo. Udoko! Minus en bredd här. Bra. Oh, yeah,
Viihto, kuka lähti? Ansi lähti, Ansi lähe vaan! Ja loppu asti! Palvelu menee hyvää.
Ja nyt kahteen nyt. Ihan rauha, yksi joo. Nyt pitää liian. Se on ihan häli. Turhaan noin pitkiä näyttää. Pitkille vain. Okei, hyvä. Sovinnevi Andra! Jes, vaatta! Glenn, up! IFK byter samtidigt. Kauppinen, Kaspian. Oh, Märta. IFK siirtyy 0-1 joukkojen maalintekijänä Haalissa. Can you run?
Okej, det är bra. Just så. Håkan blir bra. Mycket bra. Så vinner vi det. Andra. Ja, bra. Det är bra. Lyft upp laget! Glenn, lämn in! Bra jobb, Elmer! Franco, är det ballen där i mitten? Måste man vinna nu! Franco! Se att du rör dig mycket sidled upp och ner, så du har en runda där, du håller hela tiden där framför försvaret och du putsar varje boll där. Hela vägen ut. Kroppen rätt vän. Elva. Kom in,
Marcus, kom bli den där. Ja, jag jobbar där. Alex, Alex. Yes, Alex. Pia, Pia. Rappu, rappu. Rappu, rappu. Rappu, rappu. Teemo! Ja koko ottelun ensimmäinen kulmapotku käy Tarmolle ja saa menee jättämään Antti Vanhala. Eelis! Sinne keskelle, siellä pitää olla kaksi äijää aina kiinni. Nosta vaan Otto ylös. Otto, nosta vaan ylös, tänne jää. Glenn, hålla extra tätt här, sista minuten, hålla extra tätt. Kopin killa. Onneksi on. Kuinka kopin se on vaikka.
Thank you.
Mattila, kom in hit. Kom! Thank you.
går högre upp dem. Vad gör du? Just så, Brian. Bra, bra. Thank you.
Kautto, nyt sinne tuli se lappu, no, hyvä homma. Eka puolella ja se on huomattu, niin jatkuva peli säännö. Hyvä tuomari! Aleksi, me hyödytään, mutta saa se numero. Aleksi, Aleksi! Ja sieltä otta on se ampulsuus, ei saa heitä hätätä. Otta samaa mallia, vetää se kortti on alla. Jatka samaa mallia. Mene Otto! Inte in i straffrummet, lyft upp därifrån! Passning spelbar!
Thank you.
pois. Samma byte då. Boar kommer, Franco kommer, Aron. Seuraavasta tulee sitten joku. IFK, håll lugne bara nu, ännu mer, håll lugne. Spel bara och så kör vi. En, två, touchpass, en, två, come on. Kom bredda. Tiukka! Vielä!
Suomi muutos teillä katsotaan. Mennä! Mene sinne vaan! Jussa!
Dennis. Hällit Alex. Vielä ansi, vielä ansi, loppuun ansi. Plats, Ahti, striker, Rankku, winger. Push up så inte lagdelarna blir för långa.
Tappi Hyyt. Nokra minuter i FK. Orka, orka! Pelattu 80-2 ja Tarmo Kavalinta 1, 3-3 ja Tujärvelä 5-5. Thank you.
Om han gör det, så han får göra det, men jag vet inte om han gör det. Ja!